Okei, pakko sanoa, että mä olin vähän pettynyt. Mä luulin, että toi olisi ollut semmoinen todella iso. Mut joo, matka jatkuu. Sitten se vikaviikko tehdään sillä, että mulla on tyyliin vuoro tällään kumpikin lasten kanssa hoplopissa. Sitten me saadaan ne avaimet sinne uuteen kotiin, käydään kuvaamassa se tyhjänä. Ja laitoinkin Milan nyt rintareppuun ja hän pääsee mun mukaan sitten tonne. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla vähän pakkaillaan. Meillä on nimittäin muutto aika tarkalleen 2 viikon päästä. Tommi, 2 viikkoa muutto, onko paniikkia? Ei tietenkään. Hyvin kerkeä. Kerkeä. Ei tässä enemmänkin ahdistusta, kun ei pysty niinku tehdä kunnolla mitään. Niin. Osa meidän laatikoista on täällä meidän makuuhuoneessa. Niitä mahtuu tähän läjään vielä vähän, mutta noi yhdet olikin eri kokoisia. Mä ajattelin, että mä oon hirveän kätevä, kun mä ostan näitä vähän eri kokoisia, mutta sitten kun ne on alhaalta samankokoisia, ne menee pinoon. Mutta tämä pahis tässä onkin eri kokoinen. Sitten meillä on tuolla naulakossa niitä. Ja sitten niitä on lisää täällä naulakossa. Ja sitten niitä löytyy myös lapsemme vaatekaapista. Hirveä, kun meillä on näitä kasoja joka paikassa, mutta siis täällä on sitten näitä laatikoita vielä odottamassa. Paljonkohan näitä on? Olisiko näitä 30? 34 on meidän kasa. 34. Riittäisikö nämä? Viimeksi meillä oli 80 muuttolaatikkoa. Nyt meillä on suurin piirtein semmoinen 60 noita pahvilaatikoita. Ei se, ehkä se riittää. Nyt tämä eka viikko pikkuhiljaa pakkaillaan näitä tavaroita. Mä ajattelin, että mä tänäänkin pakkaan nyt näitä meidän kamppeita. Ja sitten se vikaviikko tehdään sillä, että mulla on tyyliin vuoro tällään kumpikin lasten kanssa hoplopissa. Oho, mun ruoka tulee. Olin sanomassa, että ajateltiin, että tehdään vikalla viikolla sitten silleen, että ollaan vuorotellen lasten kanssa hoplopissa. Eli toinen ottaa kaikki lapset, vie ne hoploppiin ja sillä aikaa toinen ihan hirveätä vauhtia pakkaa täällä kamuja. Koska meillä on semmoinen tilanne, että me pidetään Islan läksiäiset hoplopissa silleen, että hän saa niin viettää siellä tavallaan tämmöiset ennakkosynttärit hänen koululuokkakavereidensa kanssa. Ja hän saa sitten siitä sellaisen jonkun tällaisen passin, millä pääsee ilmaiseksi kaikkiin hoploppeihin jonkun aikaa. Ja Millis hän ei maksa mitään, niin meidän pitäisi maksaa sitten vaan Tomas. Ja mun mielestä nyt loppuvuodeksi saa jonkun tämmöisen kampanjan jutun, että saa niinku niitä edullisempia käyntejä. Joten se ei olisi niin törkeän kallista. Ja sitten toinen saisi rauhassa pakata täällä ilman, että lapset on koko ajan tiellä. Kaikkea tämmöistä säätöä. Mutta se viimeinen viikko, niin se on kyllä tosi kiireinen, koska meillä on siinä kaikkein muutakin, että meillä on koulun tutustumista, uuteen koulun tutustumista. Meillä on töitä tosi paljon. Sitten me saadaan ne avaimet sinne uuteen kotiin, käydään kuvaamassa se tyhjänä. Siis ihan älyttömästi kaikkea tämän pakkaamisen lisäksi. Sinne ruvetaan laittaa tavaroita. Mitäs pistetään? Hyvä. Hienosti. Äiti laittaa siihen tommosen suojan. Tää tähän tämmönen suoja. Se on lasi ja se menee muuten rikki. Älä ota pois niitä, kun oot laittanut yhden kerran. Annetaan niiden olla. Kato, Milla, laita toi sinne. Tarviiks meidän säästää tää itkuhälytintä Lidlistä? Lidlin itkuhälytintä. No niin, me ollaan pakattu Milliksen kanssa 2 muuttolaatikkoa. Tuolla on kirjoja. Ja täällä on kaikkea niin kuin makuuhuoneesta löydetty kama. Hei, rakas, emme me pura niitä nyt. Niin, laitetaan takaisin äitin laukkuun. Niin, laitetaan sinne, laitetaan kiinni. Hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Äitillä oli se. Kiitos. Annatko äitille? Äitille. Kiitos. Mä löysin torista 2 tällaista baarijakkaraa, mitkä oli yhteensä 35€. Alun perin Jyskistä. Ja meillä on tosiaan saareke siellä uudessa kodissa, missä on niinku istumapaikkatila. Niin siihen nyt tällaista. Mä ajattelin, että nämä on ihanan pehmeät, niin lapsilla on kiva tehdä sit läksyi siinä saarekkeen ääressä. Ja nyt tätä jää. Milla rupesi näitä tässä liikuttelemaan. Mihin sä viet? Mitä teet? Mä oon vähän kärsinyt tää kenkälusikka. Mutta koska se toimii tälleen korjattuna, niin ei olla viititty sitten ostaa uutta. Ajaa asiansa. Tässä.
Ole hyvä. Lähdetään Milan kanssa lenkille. Mulla on mun ystävän Tessan kanssa puhelu, niin ajattelin, että voisin lähteä kävelemään samalla. Ja laitoinkin Milan nyt rintareppuun ja hän pääsee mun mukaan sitten tonne. Tommi on vaihtamassa autoon talvirenkaita Tomaksen kanssa ja Isla on ulkona, niin me lähdetään Milan kanssa sitten keskenään vähän reippailemaan. Laitetaan vielä sulle hanskat käteen. Uusi päivä ja uudet puuhat. Tänään mä suuntaan Loviisaan. Siellä oli muistaakseni yksi huonekalukirppis, missä haluaisin käydä. Tommi on tänään Milliksen kanssa, niin pääsin itsekseen liikkeelle. Nyt oli jotenkin tosi kiva semmoinen väli, että nyt kerkeisin siellä käydä. Mun on pitänyt käydä siellä siis monta viikkoa, mutta missään vaiheessa ei ole ollut aikaa. Niin, katsotaan, löytyykö sieltä mitään kivaa. Voisi ostaa Millikselle tällaisen pikkusen nojatuolin. Tosi pieni. Voisin katsoa, että onko täällä mitään. Mulla on pari juttua, mitä mä etin. Mutta täällä ei näytä olevan mitään sellaista. Nyt olisi paljon pinnatuoleja. Vähän eri hintaisia. 18€, 85€. Vaatii kunnostusta. Oi vitsi. Tää voisi olla hauska lapsille. Ois niin hauska. Tääkin on 60€, niin ei ihan viitti. Okei, pakko sanoa, että mä olin vähän pettynyt. Mä luulin, että toi olisi ollut semmonen todella iso huonekalukirppis. No siinä lukee suurkirppis, mutta mä tietenkin ajattelin, että siellä olisi ollut vielä enemmän huonekaluja ja sisustustavaroita. Mutta mä löysin sieltä yhden asian. Mä löysin tämmösen lyhdyn, minkä voi laittaa sitten vaikka ulos. Tämä oli 4€. Mut joo, matka jatkuu. Tää marraskuun pimeys imee musta kaikki energiat, joten mulla oli pakko perustaa vähän energiajuomaa tuon kotimatkalle. Ja huomasin tuossa kaupassa tuollaisen ukrainalaisten perheiden ruoka-apun, mihin toivottiin, että ihmiset olisivat käyneet sellaisen listan mukaan ostamassa ruokaa. Ja huomasin, että siinä ei ihan hirveästi ole niitä lasten juttuja, mitä oli toivottu. Mulla oli pakko käydä sitten ostaa siihen niitä asioita. Niin eipähän tullut hukkareissu tästäkään. Et kannatti tulla. Me voitaisiin laittaa vähän pyöritellä tätä. Jos sä pidät kiinni tuolta, mä voin pyörittää tuossa. Mila, mitä teet? Sinulla on sukka suussa ja sä lähmit siellä ikkunaan. Joo. Siellä olisi aika paljon vielä pakkaamattomia muuttolaatikoita. Pitäisikö meidän tänäänkin pakata ainakin yksi kokonaisen suolakurku? Kaksi. Mä kukaan muu ei tykkää suolakurkuista, niin ei laitettu sitä suotta kastikkeeseen, niin otit sit ihan tolleen pötkönen. Se on hyvä diili. Parsakaali on semmonen sormiruoka, mitä ei oo kiva siivota. Mut sitä on ilmeisesti kiva sotkea. Pakattiin vielä Islan kanssa yksi laatikko keittiötarvikkeita. Huhhuh, kyllä tässä riittää hommaa, mutta laatikko kerrallaan muuttua kohti. Yritä tässä nyt sit pakata, kun pitää koko ajan silmät selässäkin. Sä pääsit siihen päälle. Joo, tuu pois. Hyvää. Hei, ihanaa kun olit mukana meidän pakkailupuuhissa. Kerro kommenteissa, että mitä sulle kuuluu. Sä tiedät nyt, mitä meille kuuluu. Meillä on aika haipakkaa täällä seuraavat pari viikkoa. Mutta olisi hauska tietää, että mitä teidän elämässä on tällä hetkellä niin kuin aktiivista. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Paina videolle peukku, jos tykkäsit katsoa meidän pakkailuja. Ja ei vitsit, ihan kohta muutetaan. Nähdään taas, moi moi! Millä? Missä äiti? Missä äiti? Missä äiti? Missä äiti? Missä äiti? Oh.